No joo, takapihan poika täältä komentohuoneesta vaan taas päivää. Kaikenlaista taas täällä mediassa uutisoidaan ja Fitzer-skandaali on ulkomailla jo ylittänyt uutiskynnyksen ja miljoona, miljardi, biljoona voittoa, miksi sitä voisi kutsua. Saava yritys niin on ryvettynyt siinä skandaali, siellä on kaiken näköistä holtitonta rokotteiden testaamista ja kaiken näköistä hauskaa siinä skandaalissa, mutta Suomessahan siitä ei tietenkään perinteisesti puhuta mitään, kun meillä on tämä valemedia, joka on hyvin politisoitunut ilmeisestikin ja eivät yksinkertaisesti niin pysty uskomaan sitä asiaa. Ei vaikka halua uskoa. Katsotaan nyt, koska se Suomessa julkaistaan valtakunnan lehdessä. Valtakunnan lehdeksi ehkä voisi kutsua jotenkin Helsingin Sanomaa, Iltalehti, Iltasanoma, Yle Uutiset. Mutta valitettavasti sieltä tulee paljon kaiken näköistä turhaa. Mutta mä oon joskus puhunut videolla sellaisesta aikajanasta, tapahtumien aikajanasta. Ja varmaan niille, jotka on lukenut yliopistoissa ja muuallakin, niin tää on tuttu juttu. Tää ei ole aikajana-käsite. Mutta aikajana-käsitteellä, tapahtumien aikajana-käsitteellä, niin silloin on kohtuullisen helppo löytää sellaisia kohtia aikajanasta, eli menneisyydestä ja mahdollisesti tulevaisuudestakin, niin löytää sellaisia kohtia, mikä on vaikuttanut esimerkiksi vähentämällä kuolemia tai lisäämällä kuolemia tai lisäämällä vakavia. No joo, taas kävi perinteiset, eli kun ei malta tyhjätä iPhonen muistia riittävästi, niin meneehän se ja katkaisee sitten se videon tallennuksen, kun se on muisti täyttymässä. Ja se on melko rasittavaa tämä, että yrittää saada sen muistin pysymään sellaisissa rajoissa, että sinne sopii kamaa. Vaikkakin niitä on siirtänyt tietokoneelle, mutta vaatii vähän työtä vielä, että voi varmistaa, että kaikki on myös tietokoneella ja kovalevyllä tallessa. Mut siis oli sen aikajana käsite, eli tapahtumien aikajana käsite, ja en osaa sanoa, jos nyt joku tämän videon jaksaa katsoa taas loppuun, en tiedä. Mutta tämä on ihan mielenkiintoinen video sillä lailla, että aikajana käsite on, tapahtumien aikajana käsite on jo jollakin tasolla kirjoissa ja kansissa. Mutta mulla aikajana käsite on tietyissä tilanteissa, niin mä ajattelen sitä sillä lailla, että mennyt aika ja tuleva aika ja oleva aika, niin niiden välille kun piirtää vaakasuoran lineaarisen viivan ja poikkeukset vahvistaa säännön, eli sinne linjalle tulee sitten näitä poikkeuksia ja ne poikkeukset aiheuttaa jotain sitten siihen aikajana käyrästölle. Ja mä tässä jo piirsin mä tällaiselle lasten piirustuspaperille. Katsotaanpa, saisiko tää jotenkin näkyvään teille. Tää olisi parempi, kun olisi tuollainen flappitaulu, mutta kun ei omista sellaista, että voisi sillä piirtää, mutta tässä on aikajana käsite.
Sitten on tapahtumakäsite, eli tapahtumat. Täällä on vaikka, tänne on piirretty vuosi 1970 ja sitten on 2020 täällä ja 18, 19, 2020, 2021. Tänne janalle voidaan sijoittaa vaikka esimerkiksi abortoitujen lasten sikiöt Suomessa. Eli paljonko on tapettu lapsia käytännössä, eli abortoitu kohdusta elävä olento. Niin se voidaan sijoittaa tänne käyrästölle, niin kuin jokainen tietää, kuinka käyrästöjä luetaan. Niin siitä tulee sellainen pieni tumma alue täällä näin, tuolla käyrästöllä. Noin 10 000 lasta vuodessa abortoidaan pelkästään Suomessa, ja murto-osa on niistä niin kehityshäiriöisiä, että niillä ei olisi elämän edellytystä. Mutta se on sellaista jonkin tasosta väestöhallintaa ilmeisestikin. Se, että kenelle se aina osuu, jollekin vanhemmalle se aina osuu, se väestöhallinnan kohta. Ja sitten tietenkin on osa varmaan sitä sellaistakin, että se on tullut noista yhden illan jutuista ja ei olla valmiita siihen asiaan. Mutta tosiaan, niin nyt mä puhun vaan siinä, että täällä on sellainen pieni tumma käyrästö, mikä sitten on sitä, niitä kuolemia koskee sitten. Ja meillähän on sellainen tällainen, mä perustan tätä mun ajatusta siihen, että kun on tää linjasto tällainen täällä käyrästä, niin on tietty tapahtumapaksuus, vakio. Eli on tietynlainen vakio tietylle ajalle tapahtumapaksuutta. Eli nämä piikit ei nouse juurikaan sitä tietystä tasosta. Täällä tietty määrä kuolee koko ajan ihmisiä. Tietty määrä syntyy koko ajan ihmisiä, on syntynyt. Ja syntyminen on aikanaan ollut täällä kasvusuuntaista, eli täällä 70-luvulta taaksepäin. Se on ollut kasvustunut menneisyyteen. Ja siellä se on ollut se väestö kasvussa. Sitten taas se laskee. Ja mutta kumminkin, niin nyt puhutaan tällaisesta tietynlaisesta tapahtumapaksuudesta, tai miksikä sitä voisi kutsua. Eli on sellainen vakio tapahtumapaksuus, kuolleita, syntyviä, sairastuneita ja ihan mitä vaan voidaan sinne laittaa ja siitä saadaan sellainen keskiarvo tapahtumapaksuus. Ja sitten kun mennään ajas eteenpäin, niin meillä oli siinä yksi rokote tuossa välissä, josta sitten tosiaan lapsille kertyi ja perheille aivan mielettömän hankala elämä, eli tuli näitä unitautia, eli narkolepsia siitä rokotteesta. Ja silloinhan tosi nopeasti siihen reagoitiin ja se poistettiin, ettei sitä lisäänyt sitä hommaa. Edelleen kyseiset perheet ja lapset on vailla kunnon korvauksia, heille on valehdeltu aikanaan. Ja ketään ei ole siitä viety oikeuteen, ei lääketehtaita eikä niitä, jotka sitä on tarjonnut perheelle ja todennut, että tämä on turvallinen rokote. No ei se ollut, sen kaikki tietää, se teki tänne piikin. Se meni yli tämän tasapaksun keskiarvojanan. Eli se ei pysynyt täällä enää täällä tasaisella alueella. Eli se oli poikkeama siitä tasaisesta maailmasta, tasaisesta janasta. Ja näitä poikkeamia voidaan sitten tutkia ihan sama mikä tahansa asia on, niin niitä voidaan tutkia ennakkoon ja tulevaakin voidaan miettiä ja sitten sitä olevaa. Että voidaan nähdä, että onko jokin aiheuttanut jotakin. Esimerkiksi erilaiset ydinvoimalla onnettomuudet, esimerkiksi Fukushimas, se voitaisiin sijoittaa tänne johonkin ja se aiheuttaa kasvavan määrän kuolemantapauksia ja sairastumisia, kun olemme tässä ihmiskuntana menossa eteenpäin. Ja muun muassa silloin lapsia tai nuoria olleet, niin niille on tullut silloin, kun Fukushima pamahti ja sieltä levisi sitten niitä vaarallisia pikkuöttiäisiä tänne ilmakehään, jotka menee joka paikasta läpi.
kun se menee ihmisen sydänlihaksesta läpi, niin se vaurioittaa sitä lihassolua tai miksikä niitä sanotaan, joku tietää paremmin sanoa, mutta vaurioittaa kumminkin hermopuolta siellä sitä lihaksen normaalia toimintaa, mikä syntyessä on saatu. Eli kun ihminen on syntynyt, on saanut normaalin toiminnan ja se on vaurioittanut sitä sydänlihasta. Ja sitten kun se ihminen kasvaa, niin se vikakin kasvaa. Ja se voi aiheuttaa sitten ongelmia tulevaisuudessa. Se voi olla yksi tällainen piikki kanssa täällä, se Fukushima. Ja se tietenkin tekee sen, että kun se Fukushima on mossahtunut, nyt en tiedä, että mä en näe niin tarkasti tätä aikajanaa täällä, mutta jos leikitään, että se olisi vaikka tuossa kohtaa mossahtanut, niin tämä tasapaksu aikajana voi ollakin, että se menee tällä lailla näin. Ja voi olla, että se vähän nousee. Eli tavallaan ihmisten elinajan odote lyhenee ja tietyt ongelmat ihmisillä, sairaudet lisääntyy, niin se nostaa sitten tätä tällaista tasapaksua janaa ja tulee tavallaan niin kuin uusi maailmanjärjestys siinä kohtaa. Eli ennen on oltu täällä, sitten noustaankin yhtäkkiä tänne ja vähän ylöspäin. No aika mielenkiintoinen. No sitten meille tuli tämä korona, josta kaikki höpöttää koko ajan joka paikassa. Otetaan sekin tähän mukaan. Ja nythän on ihan sitten asiat selvinnyt tosiaan sillä lailla, että jopa Suomessa nyt sitten nämä THL on joutunut nyt tunnustamaan, että koronatesti ei kerro, onko 100-prosenttisesti sairas vai 100-prosenttisesti et, eli vaikka saisit negatiivisen voit olla, jos saat positiivisen voit olla, ei kun et voi olla. Eli testi, josta on ollut jo alusta lähtien lähestulkoon puhetta, kiitos yksittäisten ihmisten täällä maailmassa, niin ne on sitä tutkinut ja sitä on selvitetty sitä, kuinka sitä testiä on tehty ja sitä on todettu, että se ei ole soveltuva tämän taudin testaamiseen. En sitä sano, etteikö tautia olisi, mutta ei sovellu testaamiseen. Mutta antaa tietenkin jotakin positiivista elämänodotetta, jos tuleekin negatiivinen, niin ei ainakin pelko häipynee, eli pelkoa vähennetään näillä. Mutta nyt me kun ollaan täältä lähdetty ja nyt tullaan tänne, niin siellä on sitten ensimmäisiä. Nyt mä oon tähän ottanut tällaisen kaavan näin, tai ei se kaavaa, vaan tuollainen käyrästö. Että siellä on nyt sitten nämä rokotteista aiheutuneet sivuvaikutukset, joita on tälläkin hetkellä noin 14 000 käsittelemättä Fimealla. Ja se voi jokainen tarkistaa itse Fimean sivuilta ja THL:n sivuilta löytyy lisätietoa. Sieltä löytyy myös piikkiin kuolleiden määrät, jos niitä on, kun niitä on. Ja vakavat sivuvaikutukset. Älkää höpöttäkö turhia, vaan käykää itse katsomassa, niin ymmärrätte. Ja täältä sitten nyt sitten nähdään, että kun ensin rokotettiin niitä 60-vuotiaita siellä, niin sieltä nyt sitten niitä on lähtenyt, niitä yli 60-vuotiaita autuaamille metsästysmaille. Ja hyvin suuri osa suomalaisista ihmisistä niin ei sitä mieti, että no nyt heidän vanhemmat on kuollut tai toinen vanhempi on kuollut. Sitä ei selvitetä, pakosta ruumista ei ole avattu mihinään vaiheesta, voitaisiin selvittää, että onko se nyt kuollut rokotteeseen vai ei. Mutta nyt sitten kun mä tuun tälle janalle, niin mä voin väittää, että jos sä oot ottanut rokotteen tietyssä kohdassa ja sä tietyn kohdan jälkeen kupsahdat, niin kuinka todennäköistä se on, että se on johtunut siitä rokotteesta vai ei? No sitä voidaan miettiä tähän tasapaksuun aikajana, eli meillä on tasapaksu aikajana, joka pitää itsensä tietyllä paksuudella tapahtumien kanssa. Niin jos se yhtäkkiä lähtee piikittämään, oli se yksittäinen ihminen, tai sitten niitä ihmisiä olisi miljoona tai 50 miljoonaa, ja se rupeaa piikittämään hirveästi täällä ylöspäin, niin mitä helvettiä? Onhan se nyt silloin ihan täysin loogista, että piikeistä se johtuu. Nyt vaan on sitten semmoinen ongelma, että kun ihminen on piikitetty, niin niitä ensimmäisiä päiviä ei lasketa muka piikin syyksi. Niitä ensimmäisiä päiviä, kun sattuu jotenkin vahinkoja sitten sen piikin kanssa. Se ei olekaan piikin syy. Jostakin kumman syystä ne on keksinyt, että se on vasta tiettyjen päivien jälkeen, niin se on sitten vasta sen piikin niin kuin ongelma. Kyllä mä sanon, että kyllä vittu niillä on kyllä logiikka haus kyllä siellä porukalla.
Se on täysin epäloogista ajatella silloin, jos mä lyö itteeni puukolla vattaa, niin tuleeko se vasta sitten 14 päivän jälkeen selväksi, että se onkin piikistä johtuvaa, kun se on vielä se puukko siinä vattassa. Tämä on niin kuin ihan täysin epäloogista ajattelua tuolla etelänpäässä, tuolla THL:llä ja Fimealla. Kyllä mä tiedän, että siellä on asiantuntijoita, mutta niiden pitäisi nyt ruveta miettimään loogisesti eikä epäloogisesti. Että kyllä jos niin kuin piikin saa, niin se on siitä eteenpäin, siitä sekunnista, kun se on sinne työnnetty sinne sun sisälle, siitä eteenpäin seuraava 15 vuotta, niin näyttää, mihinkä tämä käyrä täällä menee. Eli tässä näin näkyy ne piikit. Eli täällä on se tasapaksu massa, mikä meillä olisi olemassa ilman tätä pelleilyä piikkien kanssa, niin se olisi tällainen näin. Ja tähän nyt sitten voidaan ottaa tietenkin ne koronakuolleet, että jos nyt on oikeasti joku selvitetty, että oikeasti on kantanut sitä virusta ja oikeasti on siihen kuollut, eikä sen, jos ihminen on ollut muuten kipiä ja olisi voinut kuolla niihin muihin juttuihin, niin jos sieltä löytyy se korona sillä epäpätevällä testillä, niin silloin se on todettu, että se onkin sitten yhtäkkiä sitten tosiaan niin koronaan kuollut, eikä tosiaan piikkiin kuollut. Niin tätä pitää miettiä, eli tämä nousee. Sivuvaikutukset nousee, kuolleet nousee. Me ei pysytä täällä tasapaksulla aikajanalla, täällä pohjalla. Ja tämähän sitten luo sitä, että kun tästä tulee se uusi maailmanjärjestys. En puhu siitä, mistä muut puhuu sitä uudesta maailmanjärjestyksestä. Mä puhun tästä tällaista uudesta aikajana maailmanjärjestyksestä. Eli kun tulee joku uusi juttu, niin siitä tulee uusi pohja. Ja täällä on se uusi pohja, vanha pohja. Kun se tulos ja muutos tapahtuu tässä, ja sen jälkeen se suunnilleen tuossa pysyy kaikki kuolemantapaukset ja sivuvaikutukset, niin se on tällaista sitten. Niin kauan kuin se piikki vaikuttaa sen elimessä, eli ihmisen varmaan loppuelämään saakka. Tästä löytyy näistä rokotteista aika tarkkaa tietoa tuolta netistä, ihan mistä tahansa sivulta, ihan oikealtakin sivulta, eikä mistään valemedian sivulta. Niin siellä kerrotaan siitä, että se piikki tulee vaikuttamaan ihmisen aika lailla loppuelämän siihen, kuinka ihmisen solut generoituu uusiksi. En ole niiden asiantuntija, mutta tiedän, mitä siinä tarkoitetaan. Ja tämä on tällainen uusi pohja sitten luodaan täällä. Eli meillä on sitten taas tämän verran lisää kuolleita siitä eteenpäin. Eli semmoinen kohtuullisen mukava väestönvähennys on tulos ja menossa. Jos terveitä ykkösluokan miehen, joka hengittää niin paljon paremmin kuin minä. Minähän puuskutan niin kuin pikkusika. Mutta jos ajatellaan semmoista oikein tosi perustervettä miestä, joka käy, tai naista, joka käy urheilemassa ja lenkillä ja kaikkia hienoa, vetää rokotteen ykkösen, vetää kakkosen ja sen jälkeen alkaa pumpusta pistää, niin ei se nyt jumalauta siitä johdu, että tämä on tämä tasapaksu aikajana täällä, että se olisi tapahtunut muutenkin. Se johtuu siitä rokotteesta, koska se piikittää täällä. Siitä se johtuu. Miettikää sitä asiaa. Se on täysin epäloogista, että perusterveet miehet tai naiset kaatuilee urheilukentällä tai rupeaa pumppuun pistämään. Se on ihan täysin epäloogista. Siinä ei ole mitään loogista siinä hommassa. Siinä on loogista se homma, että kun olet ottanut sen piikin, niin sen takia silloin sulla on sun elimistössä sitä aineesta, mitä siellä on. Ja sitten on nyt tutkittu sitä, mitä se aiheuttaa, varsinkin tämä Pfizer. En taida niitä muitakin tutkia, että mitä niistä on, niin nyt rupeaa tulemaan niitä tuloksia, että mitä ne oikeasti aiheuttaa. Eli me ollaan sellaisia kinipiikkejä, kaikki, jotka on rokotettu. Eli sellaisia piikitettäviä sikoja, joita nyt testataan ja katsotaan, kuinka meille käy. Aika murheellista on, kun nuoret nyt ottaa näitä sitten. Ja nyt aletaan Amerikassa piikittää 7-vuotiaita ja ylöspäin. Otan osaa myös sille naiselle ja hänen vieressä olleelle, raskana olleelle naiselle, eli tällä hetkellä on varmistettu varmasti kaksi naista, jotka on ottaneet rokotteen, ovat olleet raskaana ja ovat menettäneet oman lapsen abortin yhteydessä. Tai siis, anteeksi, ei abortti, vaan keskenmeno. Eli oli tullut keskenmeno sen piikin ottamisen jälkeen, eli se siki oli vaan yhtenä yönä tai päivänä, niin loppunut sydän toimimasta ja se oli siinä.
raskaana olevat ei mihinään nimessä saa ottaa mitään rokotteita tällaisia, mitkä tarkoittaa tähän koronapaskaan. Se on ihan sama, mitä muut sanoo, mutta älkää ottako. Mä tiedän, että varmaan tämä video tullaan poistaa YouTubesta, koska tämähän on jonkin tasosta valemediaa, mutta niin YouTuben faktantarkistajat, niin käykää tarkistaa, niin mikä tässä videossa ei ole semmoista, mikä ei pitäisi paikkaansa. Kaikki pitää paikkaansa. Ja myös nämä olettamukset. Tämä on tieteellistä toimintaa tällänä. Ja täysin loogista. Tätä käyrästöä voi ajatella ihan mihinkä tahansa asiaa. Uskottako? Esimerkiksi sellaisia asioita, että jos vaikka... No, aika suuri osa meistä ihmisistä on töissä. Täällä Suomessa ja muuallakin maailmassa. Niin, pienet muutokset siinä työpaikan aikajanassa. Eli aikajanassa, kun ajatellaan aikajanaa ja sitten ruvetaan miettimään niitä piikityksiä, että mitä siellä tapahtuu, mitä päätöksiä on tehty, niin voidaan ennustaa, mitä siellä on tulossa siellä edessä, siinä käyrästöllä. Sen pystyy ennustamaan. Tiesittekö? Eli se on vähän niin kuin tulevaisuuden ennustamista ja todennäköisyyksien laskemista. Mutta jotkut asiat ennakoi toisia asioita ja ne toiset asiat ennakoi sitten toisia asioita ja sitten ne kolmannet asiat ennakoi sitä isompaa asiaa. Eli muutokset voi tapahtua sellainen hitaasti. Ne voi niin kuin, ihminen toimii eri lailla kun muutoksia tapahtuu ja silloin siinä käyrästöllä tulee niitä piikityksiä. Niitä tulee niitä muutoksia siinä käyrästöllä ja silloin kun hoksaa ne muutokset siihen tasapaksuun ympäristöön, niin voi niistä katsoa, että mitä sieltä on tulossa. Se on vähän samanlaista kuin ottaa tällaisen puukalikan tuosta puukopasta ja tiputtaa sen lattialle. Niin siinä on syy ja seuraus. Ja se tapahtuu. Ja tiedetään, että maa vetää sitä puoleensa ja se tipahtaa lattialle, kun mä päästän sen irti kädestä. Sille ei voi mitään. Ja sitten, kun, jos näitä tiputeltaisiin riittävästi näitä puita lattialle, me voitaisiin tehdä sitä käyrästä. Ja sitten, jos siinä käyrästöllä kävisikin sillä kaverilla, joka tiputtelee niitä puita siihen lattialle, niin tuleekin käteen vikaa. Tai lihas rupeaa väsymään. Että se ei enää... Tai sanotaan, että 90-vuotiaana jaksakaan ottaa niitä puita tuolta puukopasta ja tiputella yhtä nopeasti enää alhaalle. Tai se tulee muutama millisekunti väliin, kun se ottaa kopasta aina uuden puun ja tiputtaa sen lattialle. Niin sitä voidaan laskea se, että onko sillä joku häiriö nyt sillä tiputtajalla jostakin syystä, että miksi se on ruvennut hirastumaan sen tiputtaminen, niiden puiden tiputtaminen tuonne betonille. Sitä voidaan tehdä sellainen laskukaavi ja sillä voidaan laskea se ja loogisesti lähtien miettimään, että tota niin, mikä sillä voisi sillä kaverilla olla hätä. Eikö ole? Aika mielenkiintoista. Noin 25 minuuttia tulee videon pituudeksi. En tiedä jaksaako kukaan katsoa, kerkiäkö kukaan katsomaan, mutta ehkä joskus sitten. Mutta mistä tahansa voidaan tehdä käyrästä ja mistä tahansa voidaan tehdä päätelmiä. On todella mielenkiintoisia asioita. Mutta se, että kun pitää sen simppelinä ja fokusoi niihin eroavaisuuksiin siinä käyrästöllä, niin voidaan tehdä tiettyjä johtopäätöksiä. Ja melkein mistä tosiaan tahansa asiasta. Vaikka kynästä. Tehdään tällä lailla näin. Vaikka viikkoja tai kuukausia. Ja sitten johonkin vaiheessa nakse muuttuu. Se muuttuu erilaiseksi. Joko hitaammaksi tai se nakse ääni muuttuu. Niin voidaan päätellä, että jotakin on tapahtunut. Mitä on tapahtunut? Eli kynän mekaniikka on joko menossa rikki,
Eli joku siellä näistä muovisista osista on mennyt rikki, tai jousi rupeaa väsymään, tai kynänpaineen sormi rupeaa väsymään, tai se on vaihtanut kynää. Se voidaan sitä äänestä kuulla, että onko se vaihtanut sitä kynää vai ei. Ja meidän nykyajan tietokoneet ja jopa puhelimien prosessorit alkaa olemaan niin nopeita, että niille voitaisiin antaa tällaisia tietynlaisia laskutehtäviä laskettavaksi. Ja nehän laskeekin ihan sieltä, ihan mielettömästi laskevat, kun niille annetaan sopivia laskuja laskettavaksi, niin laskee nuo vehkeet. Eli laskentateho löytyy. Mutta se, että kuka tätä pystyy laskemaan, tai siis niin kuin tekemään sen sillä lailla laskuksi. Eli tietyt asiat, kun muuttuu, se voidaan huomioida, se voidaan vetää siihen perusjanalle ja lähteä miettimään, että mitä siinä on tapahtunut. Oli se sitten vaikka rikollisuuden lisääntyminen Suomessa. 2005 vuodesta eteenpäin on tainnut tietynlainen rikollisuus nousta. Se voidaan vetää siihen janalle. Eli me voidaan tehdä janan vaikka 1900-luvulta tähän päivään. Ja me voidaan laittaa sinne rikokset, mitä on tapahtunut. Kaikki rikokset. Voidaan erotellakin jopa kaikki rikokset toisestaan. Ja katsoa, minkälainen tasapaksu käyrä sinne tulee. Sitten voidaan miettiä 40 lukua. Mitä siellä on tapahtunut? On ollut muutamia sotia siinä ja kaiken näköistä sitä ennenkin on vähän tapeltu. Niin nehän piikittää taas siellä käyrästöllä aika lujaa sitten. Kuolleet piikittää ja tietyssä kohtaa syntyvyys lähtee piikittää. Sodan jälkeen tehtiin lapsia paljon, niin silloin rupesi syntyvyys piikittää ylöspäin. Kaiken näköistä. Mutta pikkusen pannuhuoneessa nyt päästään tuon sisälle. Ilmeisesti savua, kun tuota menee tuota keuhkon puolella, kun rupeaa yskittämään. Tämä ei ole ihan paras mahdollinen videontekopaikka, mutta tämä taitaa olla tällä hetkellä meidän talous ainut paikka, mihin niitä voi tehdä. Kun keskikerroksessa on menossa iltatoimet, mä oon menossa sinne kanssa mukaan nyt ihan justiin. Ja yläkerrassa on sitten vähän enemmän varttuneempi nuoriso on siellä touhuamassa omia touhujaan. Siellä ei ole minkäännäköistä paikkaa, mihin näitä videoita tehdä. Ja kellari on tällä hetkellä tämä pannuhuoneen ainut paikka. Samalla saa vartioida, kuinka tuo palaa. Palaako se hyvin, vaikka tosi huonosti vai tosi hyvin. Ja nyt kun tuonne kurkkaan, niin sehän ei palakaan tosi hyvin, vaan siellä on mennyt vähän tukkoon tuo arina. Ja tätä arinaa pitää sitten vähän tökkiä, että saadaan se imemään ilmaa tuolta altakin, eikä vaan täältä edestä. Ja jos se imee vaan edestä eikä tuolta arinan läpi, niin palotulos heikkenee tuntuvasti. Ja savumäärä lisääntyy tuntuvasti. Ja tehon määrä heikkenee. Tuostakin voitaisiin tehdä oma käyrästä. Tai siitä, että kun auton moottori käy tietyllä resonanssilla, laitetaan siihen vaikka puuvarteen mikki kiinni ja nauhoitetaan sitä ääntä silloin, kun se on uusi se auto. Nauhoitetaan 10 000 kilometrin päästä, 50 000 kilometrin päästä, 100 000 kilometrin päästä ja siitä eteenpäin 50 tonnin välein, vaikka miljoonaa asti. Niin kuullaan, kuinka se käynti on kireätä aluksi. Ja se rupeaa hiljakseen löystyä se kireys ja silloin tiedetään, että kone rupeaa kulumaan. Jos sieltä joku laakeri rupeaa menemään, niin siihen tulee tietynlainen ääni siihen mikkiin. Joka tarkoittaa sitä, että sinne käyrästölle, mitä me äsken käytiin läpi, niin tulee piikkiä. Ja sitten me voidaan taas miettiä, että mitä tähän tasapaksuun ääniaineistoon, kun on tullut piikki, niin miksi se on siellä? Onko se sen takia, että sieltä on menossa laakeri? No sillä mikillä voidaan myös tunnistaa sieltä autosta sitten, mikä laakeri sieltä on menossa. Koska kaikilla laakerilla on tietynlainen pyörimisnopeus ja tietynlainen metallitiiviys sillä laakerilla. Ja niitä laakereita on tietynlaisia. Ja se ääni kuuluu tietyllä lailla, kun se on tietyllä lailla kiinni se laakerisena koneessa. Ja se voidaan jopa sillä äänellä erottaa sieltä koneesta se, että mikä siellä on rikki tai mikä on menossa. Ja mun ymmärtääkseni tätä systeemiä käytetään johonkin isoissa laivoissa. Että sitä kuunnellaan ja katsotaan, mikä on rikki. Taitavat autosepäkki, joka autoja korjaa, niin ainakin tämä vanhempi väki, niin ne ei osaisi kuunnella autoa. En tiedä, osataanko nykyään enää kuunnella, mutta minä osaan jollakin lailla kuunnella, mutta
Mutta niin se on aika mielenkiintoinen sekin asia, että se pystytään sieltä haistamaan. Ja jos siihen laitettaisiin tekoäly kiinni ja älypuhelimen ja siihen mikki, niin aika hienosti saataisiin sieltä sitten tämä poikkeama esiin ja jopa tutkia, että mistä se aiheutuu. Mutta nyt on mentävä iltatoimi, on tullut jo 2 viestiä emännältä ja yksi puhelu, että nyt on pakko lähteä. Ei muuta kuin morjens, tänä yönä tulee tämä läpi. Ja toivotaan, että se pysyy YouTubesta, kaikki pääsee katsomaan, mitä mä oon pähkäillyt. Moi!